Hyvää huomenta. Mä yritin tehdä NS-englanniksi sen mun ajatuksen siitä, miten mä piirrän mun tekemääni musiikkia. Ja miten mä ajattelen niin, että esimerkiksi Soundbrenner, jota käytän vähemmän, mutta tässä kohtaa käytän kuitenkin, on niinku se paperi tai pohja, mihin mä sitten sen kyseisen kuvan teinkin. Mulla on koronaviruksesta se jälkitautina se hemmetinmoinen aivosumu. Sen lisäksi, että mulla on alun perinkin jo aivovamma, niin tää on vähän haasteellista tää keskittyminen. Mä yritän tehdä tän silti. Niin. Nyt tällä kertaa suomeksi. Eli jos nyt vaikka tää tahti olisi tätä. Se, mihin mä piirrän. Ja se melkein taitaa näkyäkin siinä. Eli tässä on toi tai Yamaha. Tässä on Grand Piano. Ja sitten sama virhe niin kuin mä aina teen, eli se kannattaa tallentaa myöskin, niin se on vähän helpompaa. Hitto, kun loppuu äly kesken. Mä en ymmärrä tätä ohjelmaa, kun tää pitää aina tehdä näin, niin kuin kai. Muuten mä en näe sitä kokonaan. Ja sit kuunnellaan. Sit siihen tulee tämmöstä häiriöä aika paljon. Sitten mä seivaan sen tänne. Save as today is 16. Ja kello on 8.39. Vaikka pian. Ahso. Sitten mä otan noin. Tuolta pois. Elikkä meillä on nyt sitten tämä meillä. Mä oon tämmönen kuninkaallinen, mä puhun meistä. Eli toisin sanoen, tää on se paperi. Ja toi on nyt se mun ensimmäinen piirustus siihen. Jaa, mikäköhän se olisi? Mikä toi olisi? Okei, nyt kuvitellaan, että se pieno oli tää lyijykynä. Pistetään se pois. Sitten piano.
Ja en mä sitä vielä käytä siihen. No, ei auta kuin kokeilla. Okei, no, siihen meni sitten hetki. Mä en tiedä, kuin oikein tai väärin mä sen soitin. Tässähän ei tietty voi tehdä väärin mitään. Koska mä itse määritän rajat, niin mä en silloin voi tehdä mitään väärin, eiks niin? Kahdeksan, neljä, kahdeksan. Paitsi että nyt pieno, mutta ei se mitään. Ahso. Näyttää aika isolta tuohon verrattuna. Äsch. Scheiße. Se on varmaan aika paljon häiriöä. No, olkaa. No, sitten nyt mä seivaan tän ton kelloajan mukaan. Save day. Se on 9.02.
No, en mä hirveästi tykännyt, mutta laitetaan se nyt sitten siitä huolimatta niin. Nimeksi.